kerättynä kerättiin. Me lähdemme nyt suomalaiseen metsään tutkimaan, millaista on elämä metsässä esimerkiksi metsäpalon jälkeen. Ohjelma Metsä elää on ensimmäinen osa sarjasta, jossa kerrotaan erilaisista metsätyypeistä ja metsän merkityksestä meille ihmisille ja eläimille. Suomi kuuluu pohjoista pallonpuoliskoa kiertävään pohjoiseen havumetsävyöhykkeeseen, taigaan. Maapinta-alastamme noin 75% on metsää. Tyypillistä meidän havumetsillemme on puulajien vähäisyys. Yleisimmät puulajit ovat mänty, kuusi ja koivu. Atlantin mereisen lämmittävän vaikutuksen vuoksi ei missään muualla maapallolla havumetsät ulotu niin pohjoiseen kuin täällä. Tosin meilläkin Lapissa tulee vastaan ankarien ympäristöolojen vuoksi metsän raja, jopa puuraja, alue, missä puita ei enää ole. Puuttomuus voi johtua joko pohjoisuudesta tai alueen korkeudesta. Muutos suljetusta metsästä aukeaksi, puuttomaksi tundraksi on vähittäinen. Metsän ilme muuttuu jatkuvasti. Kehitysasteet seuraavat toisiaan ajan ja ympäristöolojen mukaan. Tosin tänä päivänä ihmisen vaikutus metsän ilmeeseen on näkyvämpi kuin koskaan, koska suurin osa metsistämme on jonkinasteisessa talouskäytössä. Metsät kun ovat suomalaisen korkean elintason perusta. Tulella on aina ollut suuri vaikutus pohjoisten havumetsien eloyhteisöihin. Se sekä hävittää että elvyttää luontoa. Vain harvoin tuli ristäytyy hallitsemattomaksi laajaksi metsäpaloksi. Tarkoituksella sytytettynä tulta on kautta aikojen osattu käyttää maaperän kasvuvoimaa parantavana tekijänä. Kaskiviljely tunnetaan yhtä hyvin Amazonin sademetsissä kuin meillä pohjoisessa. Palon jälkeen metsä on kehityksensä aukkovaiheessa. Valoa on paljon. Kasveihin sitoutuneet tärkeät kivennäisaineet palautuvat maahan uudelleen käytettäviksi. Samalla maaperän lämpöolot paranevat ja pieneliötoiminta vilkastuu. Tulella on myös maaperän happamuutta neutraloiva vaikutus. 2 vuotta palon jälkeen. Aukkovaihetta seuraa heinä- ja ruohovaihe. Monet kasvit selviävät palosta maanalaisten osiensa turvin. Metsäpalon raivoisa tulimyrsky voi tappaa pystyyn täysikasvuisia puita. Ne ovat otollisia lisääntymispaikkoja monille kaarnakuoriaisille. Palon jälkeen ensimmäisinä pioneerilajeina alueelle levittäytyvät erilaiset heinät, kuten kastikat ja lauhat, sekä ruohovartisista näkyvimpänä maitohorsma. Talousmetsän kierrossa tuottamattomia metsän kehityksen ensimmäisiä vaiheita pyritään lyhentämään. Maan pinta rikotaan ja luontaisen uudistumisen sijasta aukolle joko kylvetään tai istutetaan uudet puut. Muutamassa vuodessa heinikko jää lehtipuiden taimien alle. Alkaa pensasvaihe. Runsaimpina ovat vadelma, lepät, koivu, pihlaja ja haapa. Talousmetsissä tämäkin vaihe on vielä tuottamaton ja kilpailevat taimet poistetaan risusavotassa. Luontainen uudistaminen takaa perimältään kasvupaikan oloihin sopeutuneet uudet puut,
Viljelyuudistus taas nopeuttaa taimien kasvuun lähtöä ja mahdollistaa vaikkapa puulajin vaihtamisen alueella. Suomen uudistusaloista vajaa 1/3 uudistuu luontaisesti, yli 2/3 viljellään. Vuosien kuluessa pensaikko muuttuu luonnonoloissa lehti- ja sekametsäksi. Karikkeen runsaus takaa maaperän ravinteikkuuden. Eliömaailma on runsas ja monipuolinen. Hämähäkkien lastentarhassa on vilskettä. Suomen yleisin lintu on pajulintu. Se on hyönteissyöjä, joka tekee huomaamattoman höyhenillä vuoratun uunimaisen pesänsä maanpinnan kasvillisuuden sekaan. Vaikka lehtipuiden latvusto varjostaa tehokkaasti aluskasvillisuutta, se samalla suojaa varjoa sietäviä kuusentaimia, jotka kasvavat aikanaan valtapuiksi lehtipuiden väistyttyä. Käävät aloittavat puuaineksen lahottamisen ja vähitellen syntyy vanhoihin runkoihin pesäpaikkoja myös kololinnuille. Sinitiainen on tyypillinen lehtimetsien tiainen. Vaikka tiaiset elävät talvella monen lajin sekaparvissa, niiden ravinnon hankinta on niin erilaistunutta, että kilpailua ei synny. Kukin laji etsii talviravintonsa puun eri osista. Kesällä ravintoa on yllin kyllin jopa 10 poikasen kasvattamiseksi. Kirjosieppo on tullut monelle tutuksi pihapiirin pönttölintuna. Metsätyypin kehitykseen vaikuttavat valo, vesi, maaperän ravinteet ja rakenne sekä lämpöolot. Niitä sanotaan kasvupaikkatekijöiksi. Parhaille maille syntyy lehtoja, joiden kasvit vaativat runsaasti vettä ja ravinteita. Kevään avoin latvusto päästää lävitseen paljon valoa, jolloin kasvit pääsevät nopeasti kasvun alkuun. Mutta lehtien kasvettua ja latvuston sulkeuduttua niiden täytyy myös sietää varjostusta. Lehdoissa viihtyvät muun muassa kortteet, saniaiset, kevätlinnunsilmä ja sudenmarja. Kesän kynnyksellä kukkivaa tuomea ei voi olla huomaamatta, siksi voimakas sen tuoksu on. Myöhemmin se voi erottua toisesta syystä. Pikkuperhosen tuomenkehrääjäkoin toukat ovat syöneet puun lehdettömäksi ja verhonneet sen kauttaaltaan harmaaseen seittiinsä. Heikoimpien maiden metsätyyppi on kuiva kangasmetsä. Valtapuu on mänty. Vaikka latvusto päästää runsaasti valoa lävitseen, on maaperässä niukasti ravinteita ja se pidättää huonosti vettä. Eliöstö on lajistoltaan ja lukumäärältään pieni. Metsän kasvillisuus koostuu kerroksista. Lähinnä maanpintaa on pohjakerros. Kuivankankaan pohjakerroksessa on runsaasti jäkäliä, näkyvimpänä erilaiset poronjäkälät. Kenttäkerroksen ainavihanta puolukka on hyvin sopeutunut kuivuuteen. Sen lehdet ovat paksut ja vahapeitteiset. Kanervan kuivuuden siedosta kielivät pienet lehdet. Kanerva on mehiläisille tärkeä hunajakasvi. Kuivankankaan pensaskerros on niukka. Pihlajan ja haavan riesana on kuivuuden lisäksi hirvi, jolle tuoreet lehdet ja versot maistuvat. Mehukkaista lehdistä ottavat osansa myös kirvat, joista puolestaan muurahaiset lypsävät niiden erittämää mesikastetta.
Syötyjen taimien lisäksi pyöreät papanat ja tallaantuneet makupaikat paljastavat hirvet, jotka aiheuttavat paikoin suurta vahinkoa taimikoissa. Tuoreisiin kankaisiin luokitellaan yli puolet metsistämme. Ne sijaitsevat moreenimailla, jotka ovat kosteampia ja ravinteikkaampia kuin kuivien kankaiden hiekka- ja soramaat. Luontainen valtapuu on kuusi, latvusto on paikoin tiheä eikä päästä valoa lävitseen siten kuin männikkö. Pohjakerroksen kasvilajistoon kuuluu paljon sammalia. Sammalet kasvavat latvasta ja lahoavat samanaikaisesti tyvestä synnyttäen kangasturvetta. Yleisiä sammalia ovat karhunsammal, kerrossammal, sulkasammal ja seinäsammal. Kaiken kaikkiaan tuoreen kangasmetsän eliömaailma on rikkaampi kuin kuivalla kankaalla. Vaaksiaisen lepo sammalikossa koitui kohtalokkaaksi, kun lähellä oli muurahaisten polku. Eväs viedään nopeasti pesään. Muurahaiskeko on malliesimerkki järjestäytyneestä eläinyhdyskunnasta, missä jokaisella yksilöllä on oma tehtävänsä. Valkovuokko kasvaa paikoin tuoreen kankaan kenttäkerroksessa suurina kasvustoina. Täällä se kukkii myöhemmin kuin valoisassa kevätlehdossa. Käenkaali eli ketunleipä on tyypillinen varjokasvi. Sen lehdet tekevät uniliikkeitä säätilan ja valon mukaan. Hyvässä maaperässä menestyvät myös varhain keväällä kukkivat sinivuokko, imikkä ja kevätlinnun herne. Niiden kerääminen myyntiä varten ja kauppaaminen on kielletty. Yksi kenttäkerroksen kauneimmista kukista on vaatimaton metsätähti. Valoisammilla aukkopaikoilla ja metsän reuna-alueilla kasvaa upea metsäkurjen polvi, joka houkuttelee monia hyönteisiä. Onnistunut pölytys on edellytys siementen kypsymiselle. Parhaimmillaan tuoreen kankaan pohja ja kenttäkerros ovat lähes kauttaaltaan kasvillisuuden peitossa. Kenttäkerroksen näkyvä varpu on mustikka, jonka vaatimattomat vihreät kukat jäävät usein huomaamatta. Keskikesällä kukkii sammalmaton päällä suikertava sorea vanamo. Pensaskerroksen tiheissä taimiryteiköissä elää pikkuriikkinen peukaloinen, jonka huomaa ensin laulusta tai säksättävästä varoittelusta. Kuusennäreiden seassa varoittelee punarinta, jonka laulun kuulee kuusikosta kevään ensimmäisten joukossa.
Vanhan tuoreen kangasmetsän puukerroksessa kasvaa myös suuria lehtipuita. Ympärivuotisena asukkaana täällä elää kanahaukka, yksi kiistellyimmistä petolinnuistamme. Paksu sammalmatto ja rehevä kenttäkerros antavat suojan ja ravinnon metsämyyrälle, hyvä kuusen käpysato puolestaan oravalle. Suuremmista nisäkkäistä voi törmätä vaikka ravinnon perässä jolkuttelevaan kettuun. Outoon paikkaan syntyneen metsälammen syyksi paljastuu taitava padonrakentaja Majava. Se katkoo paksujakin puita ja uittaa ne sitten pätkinä padolle tai pesälle. Metsässä, kuten muissakin ekosysteemeissä, kertyy runsaasti eloperäistä jätettä, johon sitoutuneet ravinteet pitää palauttaa takaisin luontoon. Hajottajaeliöt käyttävät ravintonaan tuota jätettä. Sienet ja bakteerit ovat metsän tärkeitä hajottajia. Sienirihmastoja löytää kaikkialta lahoavasta aineksesta. Hajottajaeläimiä löytää esimerkiksi ravistelemalla sammalmätästä jonkin vaalean alustan päällä. Maaperän eläimistä hajottajia ovat muun muassa hyppyhäntäiset ja punkit, tutuimpia ehkä kuitenkin madot. Monet hyönteistoukat elävät puiden kuoren alla ja voivat aiheuttaa taloudellista vahinkoa metsissä. Luonnon monimuotoisuuden turvaamiseksi metsissä tulisi kuitenkin olla riittävästi myös lahoavia puita. Tikoille ja muille kolopesijöille ne ovat elämisen ehto. Valkoselkätikka on yksi Suomen uhanalaisimmista eläinlajeista. Se asuu vanhoissa lehti- ja sekametsissä, joissa on runsaasti lahopuita. Tällaiset biotoopit ovat kuitenkin taloudellisesti tuottamattomia, joten törmäys metsätalouden kanssa on ollut väistämätön. Yhä harvemmin metsä saavuttaa kliimaksin, luontaisen ikimetsävaiheensa. Vaikka tällainen metsä tuntuu hiljaiselta, elää siellä paljon juuri sinne erikoistuneita eliölajeja. Vanhojen metsien suojeluohjelman mukaan tällaisia metsiä pyritäänkin säilyttämään osana monimuotoista metsäluontoamme, missä tulella on aina ollut merkittävä osuus. Miten se muuta tuolla? Jotakin hämärtää tuolla. Onko tuolla jotakin hämärtää? Ootapa. Ai joo, tuolla suunnilleen 10 kilsaa tuosta. On siinä niin... Mennäpä sinne tai lähellä. Pohjoinen havumetsävyöhyke on maapallon laajuinen, vakaa metsäekosysteemi, missä luonnon itseisarvoilla tulee olla sijansa. Suomessakin.